pilluja. Oliko ne papan noin kovin? Joo. Voi hyvän tähen, tuot ne oli niin kovin. Se nyt Reinot vai Ainut vai mitkä siellä nyt? Olit laitettu jalkaan. Niin. Ai vittu koskoo. Housun läpikö ne laittoi? Äikö? Perkele kun täällä on se reikä, saatana. Ai niin, sieltä otit sen suoraan. Ota, laitetaan uuli. Saatana. Näytähän uuli. No niin, sieltä. No niin, siitähän se oli, no niin. Annatko ottaa siihen ikäinen väliin? Annatko ottaa ikäinen? No niin. Tuliko kermaa jo? Et sano mitään. Nyt oot niin raukeena siinä sitten. No niinhän se. Oot. Niin. Ja sitten oot sitä päivälääkettä. Kohtaan sinun pitää päivälääke ottaa jo. Ethän se mitään. Sä oot niin hekumoissaan vielä. Oot sin. No hyvän tähen. Siellä näkyy nää. Pierasehan kerran, Martta, pierase. Eihän tuo ollut oikea pierukka edes. Kyllähän mie tiedä, mikä on sinun oikea pierukka. Nyt taisi tulla kyllä kurat housu. Tuliko kurat? Taisi tulla ihan märät on housut. Ihan on takanta märät. Nyt piilotit ne. Niin piilotit ne. Kyllä minä näin, se piilotit. Oi hyvän tähesiä saatana.